tiedä, että mistä on tulossa, mutta elossa kun olen, niin pysyn sun vierelläs. Jos tuolla kaukana mä tapaan toisen, jos tuolla kaukana mä näen valoisan elämän, niin se oot sä. Ei voi tietää, ei voi tietää, ei voi tietää. Todellakaan tiedä minne olen menossa, mutta tiedän, että olen elossa nyt kun kävelen tässä ja katson ympärille. Pelkään astua ulos kadulle, ei se ennen näyttänyt niin vieraalle elämää, se on mennyt. Sekin on ollut aina semmoinen niin kuin tärkeä asia ja läsnä niin kuin jollakin tuolla omassa elämässä, mutta sitten oma musiikin tekemisen aloitin ehkä tuossa, on sitten varmaan ehkä 4 vuotta sitten aloitin niin kuin kirjoittamaan lauluja, ja se on aina ollut semmoinen, että tekstejä on kirjoittanut, kirjoittelin joskus jo alakoulussa ja sitten, mutta silloin ne oli silleen, että kirjoitin hetken jonkin aikaa ja sitten se jäi, mutta se aina ollut sellainen juttu, ja sitten se oli 4 vuotta sitten mä suurin piirtein ajattelin, että nyt mä rupean tekemään itse kappaleita. Tässä tuli vähän automaattisesti, tuli vahingossa yksi biisi ja sitten mä ajattelin, että tämähän on kivaa touhua. Sitten rupesin tekemään enemmän ja sitten oli ehkä semmoista, tuntui, että on jotakin kirjoitettavaakin. Joo, levyyn tein vajaa vuosi sitten, mutta viime syksynä äänitettiin omakustanteena. Omakustanteen levyyn tein silloin jo eilisen kasvot. Jos tuolla kaukana mä tapaan toisen, jos tuolla kaukana mä näen valoisen elämän, niin se oot sä. Sun kanssa, sun kanssa, sun kanssa. No nyt olisi tavoitteena, että mä rupesin tehdä uutta musiikkia aika paljonkin, niin ja vähän ehkä se on ehkä vähän jollakin tavalla vähän tyyliltä erilaista kuin ensimmäinen levy, ainakin jossain määrin, niin se on samoja piirteitä, mutta sitten ehkä se poikkeaa myös jonkin verran omasta mielestä, ja se ehkä on semmoinen, mikä teille nyt jos tekisi mieli niin kuin ruveta tietysti sitten äänittelemään niitä kappaleita ja ehkä tehdä jotain uutta julkaisua tässä toivottavasti mahdollisimman lähiaikana.